Toni Pulkkinen. Sulla oli taas suht koht pitkä paussi peleistä, runsas kuukausi. Miltä se tuntui tänään pelata? Ihan hyvä, että se tuntui pelata. Se on vähän alku vähän hakemista, mutta ihan hyvin se kulki. Kävit tuolla Kotkassa pelaamassa, minkälaista siellä oli se? Joo, mä kävin siellä Kotkassa. Ihan hyvin siinkin pääsi vauhtiin, mutta mestissä aina mestis. Niin kyllä toi vähän oli hakemista alku, mutta koko ajan parempaa päin ja toivotaan, että huomioon menee paremmin. Tänään oli Uudenmaan paikalliskamppailu ja tällä kertaa siinä oli vähän tunnettakin mukana. Tuntui, että ehkä ensimmäisen kerran näissä paikalliskamppailussa oli vähän fyysistäkin peliä. No oli fyysistä peliä ja oli tosi hieno pelaa, kun fanit huusi kilpaa. Oli tosi hieno fiilis hallissa. Niin, aika paljon oli siellä Kiekko-Vantaan kannattajiakin. Kyllä se varmaan aikamoisen lisätsempin toi tohon peliin. Kyllä aina vieraspeleissä, kun on omia faneja mukana, niin se on aina hieno juttu. Heti taas tulee uusi matsi ja sama vastustaja, niin mites tässä nyt sitten vähän nollataan tämän päivän matsi? Ei mitään, käydä suihkussa ja käydä syömässä ja hoidettiin loppuverkat kunnolla ja sitten kotiin vähän lepäilee ja nukkumaan ja aamulla taas hallin. Hoidetaan sitten vaan ne pikkujutut vähän paremmin, että huolella lämmittelyt sun muut, niin kyllä niitä rupee kääntyä sitten meillekin. Joo, ja huomisesta pelistä voitto, niin sitten on tää Uudenmaan herruus ainakin plakkarissa. Kyllä vai, kyllä me kairataan huomisen 3 pinnaa sieltä taas. Joni Haverinen, nyt on tiukka matsi HCK:ta vastaan takana. Tänään oli oikein semmos paikallispelin tuntuakin tuossa pelissä. Kyllä, nämä Uudenmaan derbit, nämä on hienoja kamppailuja. Siinä on aika kova fiilinkin ollut näissä meidän gameissa. Mites sä iskit sen ottelun avausmaalikin, niin kerro siitä maalista, että miten se syntyi. Joo, toi Kari heitti siitä D2D ja sitten mä lallottelin siitä viivasta ja sit se kimpoili siitä sisään. Mites aika paljon jäähyjä tuli tänään? Oliko se sun mielestä semmonen peli, että ne jäähyt oli ihan ansaittuja? No mun mielestä on ihan ok. En mä sit Samin tiedä, mutta ihan ok mun mielestä. Nyt pitää aika nopeasti kuitenkin nollata tää voitto huomenna. Sama vastustaja ja siitäkin pitäis ne tärkeät 3 pistettä hankkia, niin miten sä luulet, että se nollaaminen onnistuu? Kyllä, onnistuu jos ihan hyvin. Vähän fillarin ja ruokaa, niin se menee siihen ihan hyvin.